Tiedätkö kuule mitä? Jos sinulla oikein on halu hassutella, niin sinun pitää tulla elämystä keskelle Lappeenrannan satamaa. Tiedätkö, Huvisatamasta siellä löytyy jo 12 ilmasta laitetta. Ymmärrät siellä? Lappeenrannassa on luvassa ihan, tiedätkö, hupaisan hilpeää hurvittelua maksutta ihan koko kesäajan. Euroopan suurin hiekkalinna rakennettaa vuosittain ihan uuteen kuosiinsa. Siinä on tiedätkö teemoina merirosvoutta, avaruutta, viidakkoa ja villilänttä. Ja tiedätkö mitä? Rakennusmateriaalin käytetään tiedätkö 3 miljoonaa kiloa hiekkaa. Ison hiekkalaatikon lasten on mahdollista tiedätkö tehdä omia hienoja taideteoksia ja temmeltää ihan mielinmäärin. Hulppeaa, suorastaan hulppeaa uutta on myös tommonen jättimäinen Nikko-autorata, missä on semmoista kauko-ohjattavat kilpurit, hienoja ja maksutta nekkiä. Hassun hauska possujuna, se löytyy myöskin sieltä hiekkalinnalta. Koko perheen polkuautoa saa panttiin vastaan maksutta, samoin kaupunkipyöriä. Höyryville katujuna, se tuo ja vie ihmisiä alueelle noin tunnin välein. Lasten akkukäyttöiset vormulat ja avominit, ne oottaat kuule siellä lähtöruuduissaan. Leikkimökki kylä on kuin lasten lyhyt lomaparatiisi. 21 metriä korkeaan energiapyörään voivat mummit ja ukit kavuta lastelastansa seuraksi ihailemaan huikeita Saimaa näkymiä. Ja viereinen leppäkerttu hyrrä pyörittää pikkuväkkeä niin ettei mitään. Polkuveneillä aistii puhtaa vesistön ja kauniin kaupunginlahen parhaimmillaan. Erilaisia leikkimielisiä kilpailuja ja perheviestejä, niitäkin järjestetään pitki kesää. Nukketeatteri on eräänlainen käsityötaidon näyte, jonka parissa pikkupirpanat viihtyisivät pitempäänkin. Satamatori voi kiepauttaa itsensä hevoskarusellissa useammankin kerran, tai sit nousta virtavilma viikinkialukseen. Varsin veikeä uutuus on tietysti maailman ensimmäiset koirien asuntomessut. Asiat löytyy kerrostaloa, rivitaloa ja paritaloa. Lappeenranta on aika historiallinen kaupunki. Sininen Saimaa ympärillä kaikkialla. Linnoituksessa tuo historia ja kulttuuri ikään kuin kohtaa toisensa. On soittoa, laulutaidetta ja sieltä löytyy Suomen vanhin ortodoksinen kirkkokin. Vanha ja kahvila Majuskas siekoit oikein menneiden aikojen tunnelman. Museot ja käsityöpajat värittävät linnoituksen arvokasta miljöötä. Lappeenranta on myös oikein vanha kylpyläkaupunki. Tiettävästi vuodesta 1824 on kylpykuuralaisia nähty näin rannoilla virkistymässä. Maistahan yhtä Lappeenrannan ihmeistä. Syö atomi tai vety, sie et kyl pety. Valkokylkiset laivat ja sininen Saimaa tunnetaan maailmalla. Seilaa saaristosta tai tutustuu jännittävää Saimaa-kanavaa. No kuka nyt ei tuntis prinsessa Armadaa, yli 100-vuotiasta tervahöyryä. Suvi Saimaa ja prinsessa Armada viettää nykyisin lokoisia eläkepäiviään kelluvina virkistyspaikkoina. Tiedättekö, Lappeenranta on oikein vanha karjalainen kauppapaikka. Meil kuule palvellaan ja haastellaan niin mukavia. Hiekkalinna ja Huvisatama antaa ilmaisia elämyksiä koko perheelle. Siis tervetuloa Lappeenrantaan, iloisten ja ystävällisten ihmisten pariin.